Länsi-Eurooppa oli 1980-luvulla monien kansallisvaltioiden muodostama hajanainen yhteisö. Euroopan unionissa oli vielä vähän jäseniä, laajentuminen oli vasta tuloillaan. Idässä oli suuri talous- ja sotilasliitto, joka Neuvostoliiton johdolla oli keskittynyt keskuskomitean johtamana valvomaan nomenklatuuroiden, lähinnä puolue- ja sotilaseliitin etuja. Tällä eliitillä oli omia kauppoja myöden etuuksia, joista tavalliset kansalaiset saattoivat vain haaveilla. Tuloerot kasvoivat ja talouden pohja oli jo murtunut. Neuvostoliitto oli irtautumassa 1988 Afganistanin sodasta, jossa se oli kärsinyt mittavia miestappioita. Afganistanista muodostui Neuvostoliitolle sotilaallinen katastrofi, joka vaikutti koko järjestelmän kaatumiseen. Pian itä hajaantui monien kansallisvaltioiden mosaiikiksi. Lännen yhdentyessä asemat vaihtuivat. Byrokratiakommunismin pohja murtui kapitalismin saavuttaessa voiton talousjärjestelmien välisessä kilpailussa. Läntinen Eurooppa alkoi yhdentyä. Uusia jäseniä, Suomi mukaan lukien, liittyi Euroopan unioniin, jolle syntyi komissio käyttämään keskitettyä valtaa. Sillä oli heikko parlamentti, mutta vahva pyrkimys säätää määräyksillä, direktiiveillä koko Eurooppaa koskevia säännöksiä. Kansallisvaltioiden Länsi-Euroopasta muodostui pian uusi blokki, jota johdettiin yhä enemmän keskuskomissiosta. Taloudessa valta alkoi keskittyä yhä enemmän itsensä ylentäneiden yritysjohtajien haltuun. Heidän itsensä keksimä ja heidän konsulttiensa valitsemien ammattijohtajien ja omasta tai suosiollisesta joukostaan täydentämien hallitusammattilaisten oligarkia muodosti uuden nomenklatuuran. Yhtäkkiä se siis olikin kapitalismi, joka rakensi ylikansallisia blokkeja. Yhtäkkiä se oli länsi, jossa olivat komissaarit ja keskuskomissio, jonka vapaan Euroopan johto valitsi sisäisesti vailla demokraattista vaalia. Samoin presidentin, sitten vaalilla parlamentin, vailla valtaa. Se olikin länsi, joka perusti liittovaltionsa Neuvostoliiton työläisten ja talonpoikien lumenneuvoston mallilla alueiden komitean tehtävänä esittää paikallisia ja alueellisia näkemyksiä EU:n lainsäädännöstä vailla valtaa. Yhtäkkiä se oli Länsi-Euroopan unioni ja lännen sotilasliitto, joka alkoi määrätietoisesti kerätä uusia valtioita etupiirinsä. Yhtäkkiä se olikin länsi, joka oli pakenemassa Afganistanista voitetun järjettömän sodan jälkeen. Yhtäkkiä se oli länsi, jossa harvat hallitsivat etuoikeutettuna oligarkkeina. Yhtäkkiä se olikin kapitalismin finanssibanksteri, joka loi varjotalouden, suuremman kuin reaalitalouden, jossa rahaa alettiin tehdä rahasta. Yhtäkkiä se oli kapitalismi, joka alkoi puhua internationalismin puolesta. Sille annettiin nimi, globalisaatio, ja kapitalisti alkoi rakentaa ja aktivoida erilaisia kominterneja, kuten WTO, IMF, ERVV, EVV, EKP ja Maailmanpankki. Yhtäkkiä se oli kapitalismi, jossa oli vain yksi teoria. Yhtäkkiä se olikin länsi, missä alettiin puhua leniniläistä lumekieltä politiikassa, eettinen markkinatalous ja vapaiden yksilöiden markkinatalous. Yhtäkkiä se olikin kapitalismi, jossa tuottaja ei enää määrännyt tuotantomääriä, vaan monopoli, joka saneli määrät ja hinnat, kuin Gosplan. Yhtäkkiä se olikin EU, joka alkoi vaatia keskitettyä taloussuunnittelua ja valtaa valtioiden budjettikontrolliin. Yhtäkkiä suurin kansalaisten vakooja ja salainen poliisi olikin länsi, jonka johtava vapaudenvaltio USA, vasalleinaan Britannia ja Ruotsi, paljastui kaikkien meidän nettivakoojaksemme. Yhtäkkiä se olikin länsi, jossa joukot seurasivat uskovaisina ainoata uutta oppia. Kun se ennen oli ollut Marxin tai Leninin oppi,
Oli se nyt Friedmanin, Reaganin ja banksterien varjotalouden, instrumenttien, monopolikapitalismin ja globalisaation ylistysvirsi, joka oli ainoa mahdollisuus, ainoa totuus ja aina oikein.